Hei vaan kaikille ja tervetuloa Paranna työkykypalveluiden ja Koho Consulting yhteiseen webinaariin. Tänään meillä aiheena on Unohda VATU, eli varhaisen tuen malli. Ja moikka munkin puolesta. Mä oon Tiina Kestiä tuolla Koho Consultingissa johtavana työkykyasiantuntijana ja osakkaana. Ja mun nimi on Jenni Närvä, toimin Paranna työkykypalveluissa henkilöstöpäällikkönä. Ja sitten myöskin Roope Jurvanen Barona työkykypalveluilta, toimin palvelupäällikkönä siellä yritysasiakkaiden parissa. Joo. Kuten sanottu, niin varhaisen tuen mallissa tänään puhutaan. Ja puhutaan ehkä vähän eri näkökulmasta, eli siitä, että onko se varhaisen tuen malli sellaisena, kun mekin se kaikki varmaan tunnetaan, niin vielä toimiva. Onko se ylipäätään tarpeellinen? Ja lähdetään liikenteeseen siitä, että mikä sen historia on ollut, milloin se on aikoinaan kehitetty ja miksi. Sitten puhutaan siitä, että miksi me nähdään tällä porukalla, että siinä olisi aika iso muutostarve. Ja sitten yritetään tuoda myös esille sitä, että mitä ne konkreettiset muutokset siinä mallissa voisi olla. Kyllä. Haluatko Tiina itse asiassa aloittaa vaikka tässä? Just, että milloin varhaisen tuen malleja lähdettiin käyttämään, niin sehän juontaa juurensa tuonne reilun 20 vuoden taakse. Ja silloin lähdettiin rakentamaan tämmöistä systematiikkaa siihen, että miten sairauspoissaoloja yrityksissä seurataan. Ja sitä tarkoitusta varten ruvettiin laatimaan tämmöisiä varhaisen tuen malleja. Eli ne tehtiin siihen tarpeeseen, että haluttiin sairauspoissaoloja yrityksissä hallita. Ja itse asiassa se ajatus nousi tuolta neuvolatoiminnasta, että puhuttiin, että varhaista välittämistä on hyvä antaa lapsiperheille ja varhaista tukea, ja sieltä se termistö pitkälti nousee. Mutta ajatuksena se on, että tämmöisellä kirjallisella toimintamallilla tuo ryhtiä siihen, että miten sairauspoissaoloihin tartutaan. Ja sitten siinä vaiheessa, jossain vaiheessa ne tuli sitten tuossa 2011 alusta, nidottiin niihin Kela-korvauksiin sillä tavalla, että jotta yritys sai täysmääräiset Kela-korvaukset, niin edellytettiin tämä malli, niin kuin kirjallista toimintamallia. Et sillä tavalla niihin rakennettiin semmoinen keppi ja porkkana meininki siihen kylkeen. Kyllä. Joo, mutta sitten herää kysymys, että onko se malli sellaisena, kun se on tähän asti tunnettu, niin itse asiassa tulossa vähän niin kuin tiensä päähän. Ihan jo senkin takia, että Kela ei sitä enää jatkossa edellytä yrityksiltä niin kuin näiden korvausten saamiseksi. Mm. Eli käytännössä sitä niin kuin toimintasuunnitelmaan asti kirjattua varhaisen tuen mallia ei enää siis tarvi. Esimerkiksi Kelalle tarvittaessa esittää. Niin mielenkiintoinen kysymys siitä, että miten se sit vaikuttaa niin kuin ihan käytännössä yritysten työkykyjohtamiseen vai vaikuttaako mitenkään? Mm. Ja olisiko tämä tavallaan hyvä sauma myös tarkastella sitä oman yrityksen varhaisen tuen toimintaa ja päivittää se, että nyt se tavallaan keppi- ja porkkana-efekti on tästä poistunut, niin olisiko se malli oikeasti aika ottaa hyötykäyttöön? Nimenomaan, kyllä. Ja siitä seuraavalle sivulle hienosti aasinsillalla voidaan ensin katsoa sitä, että mitä sillä mallilla on saatu aikaan tähän asti. Eli kyllähän niin kuin näistäkin käyristä, missä nyt tässä on kerrottu siitä, että mistä syistä työkyvyttömyyseläkkeelle on siirretty vuosina 96-2019. Että jos tätä nyt vertaa siihen niin kuin varhaisen tuen mallin kehityskaareen, niin kyllähän voidaan nähdä se yhteys, että tuo niin kuin tuki- ja liikuntaelinsairauksiin sillä on ollut vaikutusta, että niiden määrä on pienentynyt. Toki tässä on sitten tapahtunut kaikkea muutakin, ettei se pelkästään sitä mallista varmaan johdu, mutta jotain yhteyttä voidaan ehkä nähdä. Kyllä. Mut sit seuraavaksi taas nähdään sit sitä, että masennuksissa ja muissa mielenterveyssyistä johtuvista työkyvyttömyyseläkkeissä, niin se käyrä ei ole ihan samanlainen. Ja varmaan niin kuin uutisoinnistakin kaikki ovat sen jo kuulleet, että tuon 2018 jälkeen se nousu on vaan jatkunut. Ei ainoastaan nämä eläkkeet mielenterveyssyistä ole kasvanut, vaan myös ne poissaolot kasvaa koko ajan. Ja herääkin hyvä kysymys siitä, että jos tämä varhaisen tuen malli olisi oikein hyvä työkalu, niin miksi se ei näy näissä asioissa, että kaikesta huolimatta tämä mielenterveyshäiriöiden niin kuin määrä vaan kasvaa. Niin, kyllä. Kyllä. Ja siksi me ollaankin tällä porukalla mietitty, että mikä se on se juttu, mikä siinä ei toimi. Mm. Ja jos se olisi toimiva malli ja sillä saataisiin niin kuin aitoa vaikuttavuutta, niin sen pitäisi näkyä laajemminkin noissa eri käppyröissä.
Ja tähän ollaan nyt koottukin vähän sitä, että mitä ne syyt meidän mielestä on siellä taustalla, että se ei toimi. Just näin, ja yksi keskeinen syy on varmaan tämä työn muuttuminen, että jos me ajatellaan, mitä 20 vuodessa on tapahtunut, niin kyllähän työkuormitus on muuttunut ihan eri tavalla, ja nykyään se on enemmän tällä henkisellä puolella, ja sitä kautta, jos ajatellaan, että se työkuormittuminen tulee sieltä tavallaan psykososiaalisesta kuormituksesta, ja jos me pidetään pelkästään sairaspoissaolojen semmoisena triggerinä, jotka laukaisee keskustelut, niin me ollaan yleensä aina liian myöhässä. Että sitä ennen ihminen on yrittänyt kärvistellä ja sinnitellä sen jaksamisensa kanssa jo aika pitkään, ja sairaslomalle, kun hän päätyy, niin ollaan aina yleensä liian myöhässä, ja ne poissaolot on tyypillisesti aika pitkiä. Ja se toi niin kuin näkyy just myöskin meillä työkykypalveluissa, kun valmennuspalveluita niin kuin toteutetaan ja tuotetaan, niin kyllä siellä rupeaa sitten olemaan jo, niin kuin, ei ole enää niin paljon eri vaihtoehtoja, mihin lähdetään, minne suuntaan valmentamaan. Et sillä ollaan tosiaan, niin kuin sanoittiin, niin hyvin pitkälle jo, ja ei ole työkalupakkia enää juurikaan välttämättä aina käytössä. Mm. Ja se näköalakin on aika kapea siinä vaiheessa, kun niin se terveys on vaikuttanut työkykyyn niin paljon, että ei ole enää niin paljon vaihtoehtoja, joka, että miten voisi jatkossa. Joo. Ja se ratkaisu, mitä yritykset on yrittäneet tehdä, että kun ne huomannut, että varhaisen tuen mallilla ei saavuteta niitä tuloksia, niin on se, että valmennetaan esimiehiä, ja siihen tosi paljon panostettu. Mutta silti me huomataan, että se valmennuskaan ei auta, vaan siinä varhaisessa tuessa on edelleen tosi paljon sitä laatuvaihtelua, että ne, jotka muutenkin hoitaa sitä lähijohtamista ja esimiestiötä hyvin, niin ne kyllä kouluttautuu ja istuu niissä koulutuksissa. Mutta sitten ne, jotka jättää sen vähän niin kuin paitsio, niin niitä tämä malli ei niin kuin käänny, eikä ne koulutuksetkaan havahduta siihen toimintaan. Että jollain tavalla se valmentaminenkin on ehkä tiensä päässä. Kyllä. Ja sitten ainakin itse törmää edelleen siihen, että se puhe työkyvystä tai varhaisen tuen mallista, niin se on tosi sairauskeskeistä. Kyllä. Ja sitten esimiehille tulee vähän semmoinen niin defenssikin monesti, että no eihän mun tarvitse puhua eikä tietää mistään niin kuin terveysasioista, vaikka sen fokuksen ja keskusteluiden pitäisi pysyä siinä työssä. Mutta tosi. Niin, ja eikö vaan ole niin kuin niin sekin, että tavallaan niin kuin esimiehet vähän pelkääkin sitä, että no mitä mä uskallan kysyä näistä sairauksista tai poissaoloista, että onko tämä vähän niin kuin tämmöisellä harmaalla alueella, että puhutaan ihmisen terveydestä, niin senkin takia aika monet esimiehet kokee aika ahistavana tämmöisen niin kuin sairauspoissaolokeskeisen varhaisen tuen keskustelun. Joo, just näin. Joo, ja sitten niin kuin se tavallaan tulee niin kuin siihen muun esimiestyön päälle, tai se koetaan, että nyt mun pitää tehdä vielä tämäkin, ja sitten se niinku tuntuu jotenkin ei luonteenomaiselta. Niin, jää helposti sitten tekemättä, kun mennään semmoiselle alueelle, missä se esimies on vähän epävarma. Kyllä. Pitääkö mun nyt, niinku, mikä on se mun keinovalikoima, jos me puhutaan ihmisen terveydestä ja työkyvystä, niin se ei ole kenenkään esimiehen oikein semmoista substanssiosaamista. Joo, kyllä. Ja niinku tiivistettynä ehkä tässä, että liian usein sit niinku sen keskustelun ulkopuolelle jää kaikki se, tai suurin osa siitä, mikä oikeasti vaikuttaa siihen niinku työn onnistumiseen ja työn sujumiseen. Ja sitten niinku ei lähdetä etsimään niitä juurisyitä, vaan hoidetaan ja keskustellaan ehkä niistä oireista. Kyllä. Joka saattaa olla vaikka se poissaolo, jolloin se sit niinku siirtyy ehkä työterveyshuoltoon, jolloin ollaan taas vähän niinku varpaillaan, kun mietitään, että voinko mä nyt tästä asiasta puhua, kun tämä liittyy hänen terveyteen tai johonkin muuhun. Just näin. Terveys on tietysti niin kuin edellytys sille, että sairasvuoteltaan on vähän hankalaa antaa parastaa missään suhteessa. Että tietyllä tavallahan se on niin kuin pohja, että on se riittävä toimintakyky. Mutta että sitten jos me mietitään sitä työn sujuumista ja työssä suoriutumista, niin siihen kuitenkin liittyy isompi joukko niitä asioita, jotka liittyy siihen, että mitä mä osaan tai miten mä hallitten tämän työni tai onko tämä työ kuinka sujuvaa vai onko tämä jatkuvaa sählinkiä. Ja jos me puhutaan tämmöistä sairauspoissaolokeskeistä varhaisen tuen mallista, niin kaikki nämä helposti sitten unohtuu, jos se fokus on pelkästään siinä terveydessä ja niissä poissaoloissa. Kyllä. Ja eikö niin, Tiina, että tämä 80% ei ollut niin kuin hiharavistus, vaan tämä oli myös ihan niin kuin jonkun otannan pohjalta todettu, että ihmiset toivon nimenomaan keskustelua enemmän siitä työstä ja miten siinä voisi onnistua silloin, kun he kaipaavat tukea työkyvylleen.
Just näin, että ne terveysasiat on yksi osa ja tietenkin jos ne niin kuin estää sen hyvän työsuorituksen, niistä pitää, niihin pitää tarttua, mutta sitten on paljon muuta sen terveyden ympärillä, jonka pitäisi saada paljon enemmän tilaa niissä keskusteluissa ja sitten me lähdetään tässä avaamaan, että mikä on se vaihtoehtoinen tulokulma näihin keskusteluihin. Ja tuossa just toi, että monesti just meillä tulee vaikka valmennukseen henkilö, kenellä jonkunnäköistä työkykyhaastetta on havaittu, niin aika paljon siellä itse asiassa nostetaankin, kun ruvetaan keskustelemaan, että miten se työ sujuu, niin siellä nostetaan ihan tämmöisiä hyvin varsin arkipäiväisiä juttuja tavoitteista tai sit se suoritus ei ole ollut toivotulla tasolla tai näin. Eli oikeastaan siellä kaivataankin näissä keskusteluissa ei niinkään, että höpöteltäisiin siitä terveydestä, vaan ennen kaikkea siitä työurasta ja siinä onnistumisen edellytyksistä. Ja sitä pitäisi oikeastaan enemmän tarkastella. Ja sehän, sitä taas sitten ei välttämättä tulisi tarkastella välttämättä sillä työterveyshuollon puolella, vaan ne pitäisikin olla sitten esimiehen ja alaisen välisissä keskusteluissa aika lailla arkipäivää, että siinä työssä onnistumista seurataan, kontrolloidaan ja katsotaan, että mihin suuntaan se menee. Se kulttuurikin pitäisi mun mielestä olla vähän niin kuin semmoinen, että on mahdollisuus sanoa, kun joku ei toimi ja voidaan yhdessä esimiehen kanssa miettiä niistä, että mistä syystä se ei toimi ja se pitäisi tehdä osaksi arkipäivää periaatteessa. Voihan siellä olla sitten tämmöisiä säännönmukaisiakin kehityskeskusteluita, viikko, kuukausitasolla palautekeskusteluita esimiehen ja alaisen välillä. Ei oikeastaan niin kuin mitään enemmän, niin sitä parempi, mutta kun se on niin paljon muutakin kuin pelkästään se terveys, että vaikka siellä olisikin jotain niin kuin terveyden puolella jotain haastetta, että se aiheuttaa sen, että ei pysty ihan täysin suorittamaan työssä, niin siellä on monesti kuitenkin jotain muutakin. Se liittyy motivaatioon, se ehkä liittyy siihen, että se työnkuva on jo niin kuin vaihtunut ja muuttunut ihan täysin toisenlaiseksi kuin mihin on alkujaankin yritykseen tullessaan tullut ja kuvitellut tekevänsä. No. Paljon tämmöisiä, niin kuin, nämä liittyy siis suoraan mun mielestä kuitenkin niistä, että käytäisiin niitä tavoitteita läpi useasti ja mahdollisimman, niin kuin, miten mä sanoisin, myöskin välillä epäformaalisti, että ei se tarvitse aina olla just, että nyt on tavoitekeskustelu perjantaina tulossa, vaan että sitä voi tapahtua sen työn ympärilläkin. Kyllä. Ja se on ehkä monesti semmoinen, mikä leimaa vähän tuota vatuakin, että itse koetaan kauhean formaaliksi, että nyt meillä on tämä niinku lomake, mikä mun pitää sit muistaa täyttää ja tallentaa se jonnekin ja ehkä kertoa vielä niinku HR:lle tai työterveyshuollollekin siitä jotain. Mutta tuo niinku formaali mun mielestä, niinku, sillä on monesti isompi vaikutus, jos se on niinku jatkuvaa. Ja mielellään ennakoivaakin, just vaikka nuo tavoitteet ja työn muutokset, niin mitä enemmän niistä voidaan kertoa vähän jo ennakkoon, niin se ihminen tietää myös valmistautua niihin muutoksiin. Kyllä. Jolloin niin, niin kuin esimiehen kanssa vaikka reagoida, että mitä tämä tarkoittaa mulle, että meillä niin kuin työvälineet muuttuu tai työntekotapa muuttuu. Niin ne on kaikki sitä niin kuin ihmisen työkyvyn johtamista myös, koska me ollaan tekemisissä ihmisen kanssa. Kyllä, ja kun se työkyky on niin paljon muutakin. Ja sitten tuossa just se, niin. että monesti se saattaa, että kun meille valmennukseen henkilö esimerkiksi tulee, niin se on niin kuin pitkään aikaan ensimmäinen kerta, kun jutellaankin siitä itse asiassa työurasta ja siitä, mikä tätä ihmistä niin kuin sisäisesti motivaation kautta veisi eteenpäin ja mihin hän niin kuin haluaisi suunnata, niin se tulee monesti aika hämmästyneitä niin kuin olotuloja sitäkin kautta. Mitä sä tarkoitat, Robe, tuolla työn tai noilla solmukohdilla, minkälaisia ne voisi olla? No ne on mun mielestä ihan tämmöisiä, että kun tämmöisessä muuttuvassa maailmassa, kun tälläkin hetkellä eletään, niin siellä tulee esimerkiksi organisaatioita, saattaa tulla vaikka no, yrityskauppoja tai fuusioita ja tiimi vaihtuu tai esimies vaihtuu tai sitten ylipäänsä tulee työnteon tapoja jotakin muuta, että se vaikka ihan tämmöisiä esimerkkejä just, että ennen ei ole tarvinnut kierrellä hirveästi kentällä niin kuin eri toimipisteissä, mutta nyt tarvisikin ja se vaikuttaisi ehkä siihen, että tarvitsisi myöskin matkustaa sinne ja tälleen näin, ihan kaikkia tämmöisiä, mitkä sitten alkaa ehkä ajan kuluessa vähän hiertämään. Tai sitten on toisaalta ihan, meillähän moni kun tulee töihin, niin siellä on totta kai niin kuin pohjalla se, että millaisia ihmisiä me ollaan ja mitä siellä omassa arjessakin mahdollisesti tapahtuu. Ja tämmöisiä varsin luonnollisia, inhimillisiä elämäntapahtumia, mitä tulee, niin kaikki nämä pitäisi mun mielestä ottaa siihen huomioon, kun lähdetään sitten työkyvystä tai niin kuin varhaisen tuen puuttumisessa niin kuin lähestymään yksilöä. Joo. Hyvä kysymys kyllä. Yes.
Mutta aika paljon laajempi tämä keskustelun kenttä kuin pelkkä terveys. Kyllä. Niin, kyllä. Tai se, että käytäisiin keskustelua, kun tietty poissaolomäärä ylittyy. Just näin. Joo. Ja sitä kautta voitaisiin ajatella myös, että sen keskustelun pitäisi, sitä keskustelua pitäisi käydä siellä arjessa paljon tiuhemmin, nyt on Roopenkin näkemyksen pohjalta, että se arkijohtaminen ja lähijohtaminen oikeasti olisi semmoista tiivistä. Ja sitten kun, jos ja kun kaikesta huolimatta voi tulla eteen sitten semmoinen tilanne, että työt ei suju, jäädään niistä tavoitteista tai rupeaa olemaan näkyvissä, että se motivaatio hiipuu tai se työ tökkii, tulee virheitä, mitä tahansa se on ne työsujumattomuuden haasteet, niin tavallaan ensimmäinen esimiehen tehtävä olisi katsoa, että onko siellä peilissä, onko siellä tavallaan katsoa peiliin, että mitä peilistä näkyy ja katsoa myös sitä omaa johtamistoimintaa. Että onko itse asiassa kyse siitä, että onkin tämmöinen johtamisen vaje, ei niinkään työkyvyn vaje, ja silloin voidaan puhua vaikka semmoista asioista, että kaikessa hässäkässä on perehdytys jäänyt vähän vähemmälle, tai itse asiassa tässä on tosi huteraa ollut näiden uudistumisen niin kuin tukeminen, mitä Roopekin tuossa kuvasi, on ollut kaikenlaista, ja se ihmisten johtaminen on jäänyt ihan paitsioon. Tai onko itse asiassa kyse siitä, että mä oon hirmu kontrolloiva esimiehenä ja tämmöinen mikromanageeraaja ja henkilö on täysin tympiintynyt siihen, että häntä kytätään ja hän ei saa minkäänlaista vastuuta siinä. Ja nyt kun on tutkittu esimerkiksi tämmöistä ilmiötä, kun työssä tympiintyminen, niin se on yllättävän yleistä. Että ihmiset tavallaan alikuormittuu siinä työssä. Että ensin tavallaan esimiestä haastaa siihen, että katoppas ensin peiliä ja mieti, että oletko sinä sen oman johtamistonttis hoitanut hyvin, ja sen jälkeen lähde vasta keskustelemaan sitten näistä haasteista. Miltä tämä kuulostaa teistä? Niin, tuo johtamisvaja on mun mielestä ihan loistava termi, koska se jotenkin myös niin kuin, sillä on vahva niin kuin, yhteys myös siihen, että mun mielestä on vähän turhaa puhua työkykyjohtamisesta ja erotella se työkykyjohtama jotenkin niin kuin omaksi boksikseen, kun aina kun me ollaan ihmisten kanssa tekemisissä, niin me ollaan aina tekemisissä niiden työkyvyn kanssa, jolloin se niin kuin kaikki johtaminen mun mielestä on työkykyjohtamista. Niin toi on mun mielestä tosi hyvä tulokulma, että sen esimiehen tekemisillä ja tekemättömillä asioilla johtamisella on tosi iso vaikutus ihmisten työkykyyn. Ja sitten varsinkin tuossa aikaisemmalla sivulla, kun mainittiin ne yksilölliset solmukohdat, niin vielä muistaa sekin, että vaikka siinä samassa tiimissä ne ihmiset voi reagoida eri tavalla näihinkin asioihin. Et jollekin ne niin kun epäselvät tavoitteet ei vaikuta millään tavalla. Ja jollekin se on niin kun se juttu, mikä sit saa niin kun tympiintymään tosi pahasti, niin tosi hyvin nostaa. Sitä kautta esimies voisi tarkastella myös sitä omaa tekemistä. Ja monestihan tämmöiset, että miksi ongelmat pääsee sitten niin pitkälle, niin kuin todettiin tuossa, että ongelmat pitkittyy, niin on kyse myös siitä, että oikeasti se esimies ei hoida sitä omaa lähijohtamistonttiaan hyvin, vaan se antaa tämmöisen alisuoriutumisen ja tämmöisen presenteismin, että ei oikeastaan saa paljon aikaiseksi, niin antaa jatkua tosi pitkään. Ja silloin siihen tarttuminen koko ajan vaikeampaa ja vaikeampaa. Et sen takia tässä vaikka varhaista tukea ollaan kyseenalaistamassa, niin tämmöistä niin kuin aikaista keskustelemista, niin sitä ei ole kyseenalaistamista. Että se on tosi tärkeää, että ollaan heti varhain liikkeellä. Että ei tule semmoista ilmiötä, että what you tolerate, you accept. Kaikki se, mitä sä niin kuin siedät ja sallit, niin se on niin kuin hiljainen hyväksyntä sille, että tämä on ihan ok. Kyllä se, niin kuin, se ihmisen, jos me kuitenkin sanotaan se työkykyjohtamisen termi, että se ihmisen työkyvyn johtaminen ja suorituksen johtaminen, ne ei saisi olla niin kuin erillisiä asioita, vaan ne kokee siinä rinnan ja ne niin kuin vaikuttaa toisiinsa tosi vahvasti. Kyllä. Ja siksi se keskustelu, mikä esimiehelle olisi paljon luontevampaa, että itsekin on tehnyt esimiestyötä, niin se, mistä esimies osaa jutella, on se työn tekeminen. Ja silloin, jos työn tekemisessä on jotakin sellaista niin kuin häiriötä tai se ei suju, niin olisi aika luontevaa lähteä se keskustelu avaamaan, ei niinkään, että kuinka voit tai miten, mikä sun olet ollut näin paljon sairaana tai sulla on nyt tämmöisiä vaivoja, vaan enemmän lähteä puhumaan siitä, että miten se työ sujuu. Ja tässä keskustelussa monesti on hyvä konkreettinen työkalu, voi olla tämmöinen asteikot. Et esimies ja työntekijä voisi yhdessä vähän arvioida, että okei, hei, arvioidaan vähän, että jos sä mietit viimeisiä viikkoja tai työkuukautta, niin kuinka paljon sä oot saanut niin kuin aikaiseksi tässä työssä? Et onko sä niin kuin määrällisesti saanut ihan samalla tavalla tehtyä kuin aikaisemmin?
Ja sinne asteikolle sitten voi esimies laittaa vähän omaa arviotaan. Tässä tapauksessa tuo esimies on vaikka tuossa tuo punainen tyyppi ja alainen tuo sininen tyyppi. Ja sitten voi arvioida myös sitä, että hei, no mikä se on se ollut se tekemisen laatu, että onko se ollut ihan semmoista tavanomaista niin kuin työn jälkeen vai onko siinä työn jäljessä ollut jotakin kompurointia. Ja tässä nähdään, että esimies on antanut tuossa tosi kovat pojot tuosta työjäljestä ja alainen näkee, että ei, työjälki on kyllä tosi huonoa. Ja nythän tästä voisi heti lähteä keskustelemaan, että jos mä olisin vaikka esimies, niin mä kysyn, että hei, että miksi sä oot antanut noin huonon arvosanan tuolle sun työjäljelle? Ja esimies voisi, mä voisin esimiehenä vaikka olla sitä mieltä, että hei, että mun mielestä sä teet ihan ylilaatua, että sun haaste on mun mielestä se, että sä väsyt sen takia, että sä ihan hirveästi panostat, niin kun, että sä voisit vähän laskeekin sitä laatutasoa välillä, että sä oot nyt kyllä tosi tunnollinen, että voitaisiko me miettiä, että mikä olisi semmoista niin kuin realistisempi työlaatu. Että tästä voi päästä ihan konkreettisesti siihen, että miksi on antanut tämmöisiä arvioita ja silloin me lähdetään puhumaan siitä työstä. Ja tuossa on mun mielestä tosi tärkeää se, että et kun aikaisemmin sanottiin sitä, että osa niistä keskusteluista jää käymättä, kun ei haluta mennä tavallaan sinne niin kuin ikävälle alueelle, eikä haluta olla niitä, tai ajatellaan, että pitäisi olla jotenkin niin kuin melkein lääkäri, melkein terapeutti ja muuta, kun ei olla sen alan eikä niiden alojen asiantuntijoita. Mutta jokainen on niin kuin sen oman työnsä asiantuntija, ja siitähän sen esimiehenkin pitäisi sen ihmisen kanssa puhua. Ja mun mielestä tämä on niin kuin se ydin. Mitä sen niin kuin oikein varhaisen tuen pitäisi olla. Kyllä. Ja jos ja esimiehen tulisi olla pääsääntöisesti kiinnostunut siitä, että hei, että tuo toinen kysymys tuossa, että jos tähän liittyy työhön liittyviä syitä, että niin. Tämä määrä tai laatu onkin heikompaa kuin, niin kuin olet ajatellut, niin lähdetään sitten puhumaan niistä ja kysymään sitten niistä lisää. Et työnantajan tontillaan kuitenkin pääsääntöisesti vastataan niistä, että niihin työhön liittyvistä asioista. Kyllä. Ja ehkä nyt pakko tietenkin mainita se, että jos siellä sit on jotain terveydellistä huolta, niin totta kai silloin se työterveyshuolto on se oikea paikka. Mutta se ei saisi olla se, että niinku sen asian pitäisi myötä niinku jäädä sinne, vaan siihen työhön. Just näin. Mitä olit Roope sanomassa? No just sitä, että se ei saa olla se ainut luukku tai ainut avun tarjoaja periaatteessa näissä kohtaa, vaan pitää olla niinku monia muitakin keinoja puuttua näihin. Ja tavallaan tämmöinen keskustelu, niin kuin, tavoitteellinen keskustelu, se mitä me haluttaisiin tuoda näihin keskusteluun, on semmoinen tavoitteellisuus, että hei, että jos on annettu tosiaan, että toi työn laatu on tuossa nyt niin kuin heikommalla tolalla sun mielestä, niin mitä meidän pitäisi tehdä, että minkälainen tavoite me voitaisiin yhdessä asettaa, että asetetaanko tuo tavoite tuonne neloseen vai kutoseen, että lähdetään rakentamaan tuonne asteikolle sitä yhteistä tavoitetta ja juttelet, että hei, että mitä se sitten tarkoittaa, että miten mä voisin esimiehenä sua tukea, että sä pääset tuossa vähän parempaan tilanteeseen tai mitä sä voit itse tehdä, että lähdetään rakentamaan sinne asteikkojen avulla tämmöisiä tavoitteita. Kyllä. Just näin. Niin se tuo semmoista niin kuin myös ryhtiä siihen keskusteluihin ja konkretiaa, että mitä tekemällä me nyt me mennään eteenpäin. Kyllä. Ja sitten kun me mietitään, että mistä me lähdetään, mihinkä se voi sitten paikantua tavallaan ne työhön liittyvät syyt, niin tässä on tämmöinen vähän niin kuin propellia tai moottor, tai tämmöistä potkuria kuvaava kuva, jonka keskiössä on se, että kaiken lähtökohtainen ja työhyvinvointi syntyy työstä, eli se, että se arki sujuu. Sehän on tosi tärkeä juttu. Ja se on siellä esimiehen tontilla, että poistetaan ne työn sujumista hankaloittavat esteet. Liittyy ne sitten siihen, että on toimimattomat työkalut tai on epäselvä työnjako tai siellä työympäristössä on vaikka niin paljon häiriöitä, että ei pysty keskittyyn. Että näihin asioihin pitää sitä katsetta kääntää ja sitten kun katsotaan niitä muita työhön liittyviä asioita, niin ne haasteethan voi paikantua tuonne oikeaan alakulmaan, jolloin kun me puhutaan siitä, että ihmisillä on se työhallinta niin kuin hävyksissä. Se ei joko oikein tiedä, että mitä häntä odotetaan, työn tavoitteet on tosi epäselvät ja se osaamisessa voi olla isoja puutteita, ei ole jaksanut pysyä enää kärryillä vaikka järjestelmäuudistuksissa. Ja en mä tiedä, mitä te Jenni ja Roope ajattelette, että miten näyttäytyy tuo, että osa porukasta on niin kuin kaikkien uudistusten jälkeen enemmän tai vähemmän työhallinnan kannalta tuolla kuutamolla. Kyllä.
hyvin inhimillistä. Ja monesti just tässä on, että tuolla on vähän, että harvoin se on niin kuin näin, että siellä on vaan joku ainut, että se on niin. Nyt urajumi tai että niin. Se on vaan, että mun osaaminen ei riitä tai näin, vaan että se on semmoinen kombinaatio näitä eri okay. taustasyitä, minkä takia se työ ei niin kuin yksinkertaisesti suju tällä hetkellä. Ja toisaalta niin kuin se on sitten, pitäisi osata päästä sinne niin kuin iholle myöskin kysymään siltä henkilöltä ja käydä sitä keskustelua, että mistä se voisi johtua, eikä vaan niin kuin ajatella, että kyllä se ensi viikolla sitten paranee tai kuukauden päästä tai tälleen, koska niihin voi ja kuuluukin niin. tuo. Aika hoitaa. Kyllä. Tyylisesti. Niin. Jos katsoo niin kuin tätä propellikuvaa tai millä nimellä sitä kutsuikin, kyllähän se niinku vatu tällä hetkellä monesti kuitenkin jää vähän tuonne niin kuin vasempaan alakulmaan tuonne niin kuin kyky pysty terveyspuolelle. Jos sitä niin kuin syitä lähdetään sieltä liikaa katselemaan, niin silloin niin kuin aika iso osa jää taas selvittelemättä. Niin. Kyllä. Ja sitten me tiedetään toisaalta, että jos ihminen jatkuvasti kokee tuommoista riittämättömyyttä siinä työssä, että on hirveä stressi, että en hallitse tätä työtä, sitä joko määrällisesti liikaa, tai sitten ne omat taidot ei riitä, niin sittenhän seuraa semmoinen pitkittynyt ylikuormitus. Ja sitten me tiedetään, että se pitkittynyt kuormitus, niin se altistaa sitten näille mielialaongelmille. Mm-hmm. Että se on kehon näkökulmasta tämmöinen pitkittynyt kuormitus, vakava kuormitus, on samanlainen kehollinen reaktio, mitä masennuksessa tulee. Kyllä. Että kun tuo oikea kulma rupeaa kyykkäämään, niin se rupeaa pitkittyessään sitten tuomaan myös tuonne vasempaan kykypropelliin niitä haasteita. Kyllä, kyllä. Otetaanko seuraavaksi noita vielä niin kuin osittain? Kyllä. Jos ne haasteet on siellä työn hallinnan puolella, että me puhutaan sitten siitä, että tietääkö se ihminen oikeasti, mitä häntä odotetaan siellä työssä, ja osaako hän, pystyykö hän niin kuin taidollisesti vastaamaan niihin työn vaatimuksiin, niin silloin niitä ratkaisuja voisi siinä keskustelussa lähteä enemmänkin kysymään sieltä, että hei, pitäisikö meidän päivittää tätä sun työnkuvaa, tehtävän kuvaa, onko tämä ajan tasalla, kun tämä työ on muuttunut ja uudistunut, ja onko itse asiassa jotain asioita, mitä sun työnkuvasta pitäisikin niin kuin häivyttää. Kyllä. Ja just se, niin, tavallaan se tulevaisuuden tuominen myös siihen keskusteluun, että kaikilla olisi se käsitys siitä, että miten tämä työ on vaikka nyt jatkossa muuttumassa kuitenkin työn muutoksesta. Kukaan ei enää pääse eroon terminä eikä keskusteluna, niin se pitäisi olla myös tämän työpaikan arkea. Että ihminen tietäisi aika paljonkin siitä, että mitä tulee tapahtumaan lähiaikoina. Mm. Onko se semmoista muutosta, missä mä pysyn mukana? Ja mihin mä haluan ylipäätään vaikka sitoutua? Mitä jos niin, mä en enää koekaan, että tämä tulevaisuuden suunta on semmoinen, missä mä haluan olla mukana? Niin, joo. Sekin on oma keskustelunsa. Just toi niin kuin, no, ympyröidyt tai nuo laatikossa olevat kohdat on semmoisia, joita me tässä halutaan enemmän korostaa, esimerkiksi tämmöisiä mielentaitoja, että voisiko ajatella, että osa ammattitaitoa entistä enemmän tämmöisessä työssä, jossa meidän niin kuin henkistä kapasiteettia tarvitaan, niin on tämmöiset mielentaidot, että miten mä siedän sitä, että kaikki ei meikään ihan putkeen tai että mä en pääsekään niihin tavoitteisiin tai tuleekin semmoisia muutoksia, mihin mä en voi välttämättä osaa olla vaikuttamassa. Mitä työ ajattelette tästä mielentaidoista, miten ne on niin kuin työnantajan vastuulla, vai onko se jokaisen niin kuin yksityisasia? Että onko mulla tämmöistä resilienssiä tai... Kyllä mä jotenkin näkisin, että se pitäisi olla enemmän myös niin kuin työnantajan vastuu on ehkä aika vahva, mutta siis semmoinen niin kuin myös työnantajan asia. Joo. Ikään kuin tämmöistä niin kuin työelämäkasvatusta tai jotain tämmöistä niin kuin ohjausta, coachingia siitä, että tuetaan ihmisiä siinä, että osataan kohdata muutosta ja osataan johtaa itseä ja että niin kuin miellettäisiin se ihmisten osaamisen kasvattaminen myös niin kuin sellaiseksi. Niin, kyllä. Niitä muutoksessa ja kaikissa eri tilanteissa. Vai miten se Roope? No just tolleen, että monesti ne on, että jos vaikka, että mitä taitoja pääsee työpaikalla kehittämään, niin ne monesti siihen substanssiin liittyviä jotain juttuja. Ei yhtään hassumpi idea, että olisi myöskin tämmöisiä niin kuin sisältöjä siihen, että tarjottaisiin omille työntekijöille mahdollisuuksia kehittää näitä mielentaitoja ehdottomasti. Hyvä niin kuin idea kyllä. Joo.
Et nyt tavallaan tämä mielentaitojen sparraaminen ulkoistettu sinne niin kuin lääketieteelliset, se on niin kuin tämmöistä terapiaa tai lyhytterapiaa ja se on ihan fine, mutta se, että voisiko sillä työpaikallakin jossakin kohin nostaa tämmöisiä asioita, että hei, että miten me yhdessä voitaisiin vaikka, miten me suhtaudutaan vaikka vastoinkäymisiin. Niin. Miten me voitaisiin paremmin arvioida semmoisiakin asioita, että olisiko meillä tässä skarppaamista. Ja sitten seuraavaksi puhuttaisiin varmaan siitä niin kuin seuraavasta propellin osasta, eli sit haluamisesta. Mm. Täällä aika paljon on mainittu tuota palautetta. Mm. Miten sä, Roope, vaikka näet, että miten sun valmennusasiakkaat kokee saaneensa palautetta omasta työstään? Niin, siellä toki niin kuin on paljon erilaisia niin kuin tarinoita siihen, mutta että kyllä se palaute, jos sitä on saanut, niin se on monesti sit ollut ehkä semmoista korjaavaa tai ei ainakaan kovin niin kuin säännönmukaista palautetta ja ehkä sitä just olisi sitten toivottukin, että tiedetään ylipäänsä, että ollaanko menossa oikeaan suuntaan sen työn ja oman uran kannalla, että tämä haluan kohta, tämä haluan oikeastaan niin kuin mun mielestä niin kuin yksi ihan siis melkein tärkein, että jos sulle ei ole sitä sellaista tiettyä paloa tehdä sitä työtä, niin kyllä sulle sitten jää ehkä ne taitojen osaamisen kehittäminenkin vähän niin kuin pienemmälle, kun taas, että jos sä oot vaikka, että vaikka taidoiltaiskaan ihan niin vielä riittävän hyvä, mutta sulla on tosi iso motivaatio ja palo tiettyyn asian oppimiseen ja harjoitteluun, niin kyllä se kantaa sitten niin kuin pidemmälle ja sitä uraan liittyvää keskustelua, niin kuin jo mainittu, niin tosi paljon niin kuin huomannut sitä, että sitä ei ole käyty, että ei ole oikein osattu niin kuin maalaillakaan sitä, että mihin tämä tietyn yksilön työura niin kuin muuttuu ja se tehtäväkenttä, millaiseksi se muuttuu ja haluuko just niin kuin tuossa aiemmin Jenni sanoit, että haluatko se olla edes niin kuin mukana sen tyyppisessä työssä enää tulevaisuudessa se työntekijä, niin niitä ei hirveästi ole käyty ja sitten me toisaalta käydään ne meidän valmennuksessa läpi, että maalataan sitä vähän, että mihin suuntaan se mahdollisesti on menossa ja niin kuin mitä se henkilö itse haluaisi niin kuin valjastaa sieltä omasta niin kuin osaamisestaan käyttöön ja mitä kohden lähdetään. Tuo palaute on siellä semmoinen, mitä jos sitä palautetta tulisi niin kuin tiuhemminkin, eipä sitä varmasti liikaa voi koskaan tulla, niin se voisi varhaistaa myös entisestään tiettyjä niin kuin, tätä niin kuin vatumalliakin ylipäätään. Miten sä, Tiina, näet vaikka tuon palautteen hakemisen merkityksen? Niin, monesti ajatellaan, että esimies on niin kuin vastuussa siitä, että se antaa liian vähän sitä palautetta tai se on niukkaa, että voisiko ajatella myös, että tässä tekisi niin ihmisistä itsestään vastuullisia toimijoita, että miten mä voisin kalastella sitä palautetta itse aktiivisesti ja hankkia sitä omasta työstä, eikä vaan mä olen sen niin kuin palautteen passiivinen kohde. Mä olen aktiivinen toimija, joka miettii, että mistä kaikesta mä voisin saada omaa työhön liittyvää palautetta. Kyllä. Ja lähteä kysymään sitä esimieheltä, että jos esimies on antanut, niin mä menisin kysymään, että hei, mitä sä oot mieltä tästä mun työsuorituksesta ja mikä tässä oli jo toimi hyvin, mitä sä tekisit toisin. Ja sitä kun tarpeeksi tiuhaa vaan jatkaa, niin kyllä se esimieskin siinä oppii, että hei, palautetta tarvitsisi tulla. Niin, kyllä. Ja sitten mun mielestä ehkä niinku tämä kolmio ja sitten se äskeinen kolmio, niin niihin molempiin liittyy vahvasti semmoisten niinku urahaaveiden, unelmien, niinku isojen tavoitteiden läpikäyminen, mikä mun mielestä vähän liikaa puuttuu työpaikoilta, vielä semmoinen esimiehen, työnantajan kanssa käytävä keskustelu siitä, että mitä mä haluaisin seuraavaksi tehdä, kyllä. Ilman että siihen tarvii liittyä sitä niinku keskustelua siitä, että olen ehkä vaihtamassa työpaikkaa, vaan enemmän sitä, että niinku, no mitä meillä on tarjota, mitä sä voisit ehkä tehdä, ja semmoista niinku sparrailua, kyllä. Keskustelua siitä, että ei ole ajatuksenakaan välttämättä se, että nyt sun pitäisi tehdä just tätä niin kuin X määrää vuotta. Vaan avoimesti keskusteltaisiin siitä, että mitä mahdollisuuksia meillä on. Jos meillä ei ole niitä mahdollisuuksia, niin missä muualla niitä voisi olla? Ja sitten puhuttaisiin niistä avoimesti, koska väitän, että jos sitä puhetta olisi enemmän, niin niitä urajumeja ja niitä niin kuin tympääntymisiä ja muita oireita näkyisi vähän. Olisi vähemmän, täysin samaa mieltä. Mä ajattelin samaa myös tuon jaksamisen suhteen. Se jaksamisen sana on tosi raskas ja rasittava, mutta kun me tutkitaan, että miksi ihmiset sitten väsähtää siellä työpaikalla, niin monestihan ne juontaa juurensa siihen, että se työn mielekkyys on niin kuin hävinnyt. Että tavallaan sitten työstä on kadonnut itselle sellaiset merkitykselliset asiat. Ja juuri tällä työhaluakselilla on lähtenyt sitä rapistumista tapahtumaan. Ja sitten kun se on pitkittynyt, niin ihmiseltä on kadonnut se työmieli ja semmoinen tavallaan sitten se vähäkin työ rupeaa väsyttämään.
käyttämään, kun se on niin kuin tympeetä, eikä sitten saa mitään kiksejä. Ja siksi tavallaan se hyvä slogani, että onnistuneet työt ei väsytä, että ihminen jaksaa tosi paljon sitä niin kuin rankkaakin ja määrällisestikin sitä työtä aika paljon, jos sillä säilyy tämä työn mieli. Kyllä. Ja siihen te kannustitte käymään aktiivisemmin sitä keskustelua, että missä se työn mieli on ja onko se pysynyt muutoksissa mukana. Kyllä. No sitten vielä se kolmas kolmio. Et sitten edelleen tämä niinku voimavarat on tosi tärkeä keskusteluaihe. Nyt me puhutaan monesti tässä kohdassa työkyvystä tai terveydestä, mutta itse asiassa voisi puhuakin enemmän voimavaroista tai toimintakyvystä. Nyt vähän laajentaa sitä termistöäkin, että se terveys on vain niinku yksi osa voimavaroja. Voimavaroja on paljon muitakin. Ja tässä semmoisia asioita, joita tuossa vähän sivuttiinkin jo, että millä tavalla näitä mielentaitoja siellä työpaikallakin voitaisiin kohentaa. Ja tavallaan onko työpaikallakin siellä joku rooli, että tämä osaa tästä näistä voimavaroista ja tulisi niin kuin hyötykäyttöön. Ja sitten tuossa vähän semmoinen alihyödynnettynä työkaluna tämmöisissä työkyky- ja terveyspulmissa on tämä terveyshuollon määräämä työkokeilu. Et sillähän tarkoitetaan sitä, että työterveyshuolto pystyy aika napakasti, kun tulee siinä työssä niin kuin selviytymisen haasteita, niin käynnistämään tämmöisen työkokeilun sillä työpaikalla, jossa sitä työn sisältöä muutetaan niin, että se ihminen pystyy siinä jatkamaan. Et mikä kokemus teillä on tästä? Kyllä se aika, tai siis täytyy sanoa, että itse olen terminä siihen törmännyt, mutta en ole itse asiassa törmännyt kertaakaan siihen, että sitä olisi käytetty. Et enemmän se on sitten se niinku eläkeyhtiön ammatillisen kuntoutuksen työkokeilu, mikä on tuolla niinku työterveyshuollonkin puolella tosi tuttu asia. Ja niinku työterveyshuollon työkokeilu ei kyllä varmasti kauhean monelle ole. Ja tämä on paljon ketterämpi työkalu ja tätä pitäisi työterveyshuoltojenkin aktivoida käyttämään. Että se, mikä varmaan teidänkin kokemus siitä, että työterveyshuollon rooli on monesti sellainen, että jos työssä jaksaminen haastaa tai tulee niitä terveyden ongelmia, niin lähdetään supistamaan, että supistetaan, vähennetään sitä työaikaa tai kevennetään sitä työtä tai kavennetaan sitä tekemistä ja se voi olla jossain tapauksessa ihan ok. Mutta silloin, jos ne syyt on siinä, että niin kuin Roopekin tuossa kuvasi, että jos siellä on se urajumi tai semmoinen näköalattomuus tai työn mielekkyyden häviäminen, tympiintyminen, niin eihän se yhtään auta. Jos sitä työtä tehdään vaan vähän vähemmän, että kyllä se yhtä vähän pahasti ottaa kupolista, eikä se työn niin kuin keventäminen auta pitkällä aikajänteellä. Niin kuin kuitenkin monesti niissäkin tapauksissa, kun kevennetään tai vähennetään, niin tarkoitus on aina palata siihen, mistä ollaan lähdetty. Ja jos se on se syy, miksi ollaan ylipäätään niin kuin oltu vaikka sairauslomalla, niin sehän ei niin kuin ratkaise vielä mitään. Just näin. Jolloin palataan taas niihin niin kuin avoimiin keskusteluihin ja suunnitteluun ja niin edelleen. Kyllä. Sitten seuraavaksi meillä taisikin olla muutama pointti tuosta niin kuin työterveyshuoltoyhteistyöstä. Voisit ehkä Tiina vaikka tästä sanoa ihan lyhyesti. Meillä on mahdollisesti tulossa aiheesta vielä oma webinaari myöhemmin. Ehkä tässä niin kuin täkyinen pari juttu. Joo. Et monestihan nämä työssä selviytymisen pulmat sitten aika usein päätyy sinne työterveyshuoltoon ja työterveyshuollon keskusteluihin ja tyypillisesti ohjataan se ihminen sinne terveystarkastuksen tai työkuntoisuustarkastukseen, että kun ei oikein saada kiinni, että mikä tässä on taustalla tai siellä on niitä terveydellisiä tai sairauspoissaoloja. Ja silloin kun me sinne työterveyshuoltoon mennään tavallaan näissä asioissa, niin muutamia pointteja olisi hyvä muistaa, että aina kun se tämmöistä työkykypulmaa lähdetään siellä puimaan yhdessä, niin siellä olisi hyvä käydä yhteinen keskustelu siihen alkuun, jossa esimies on mukana. Eli sitten saadaan se kokonaiskuva sillä työterveysneuvottelulla tai puhelulla, että hei, että mikä on tämän henkilön kohdalla se haaste, mitä me ollaan, niin kuin, mihin me halutaan teitä mukaan ratkomaan asioita. Ja sitten kun työterveysneuvotteluvaiheessa ollaan menossa, niin nyt nämä tutkimuksetkin puhuu siitä, että ei ole oikein järkevää aloittaa tämmöistä työterveysneuvottelua semmoisella kysymyksellä, kuinka voit. Että se ohjaa selkeästi vaan puhumaan näistä sairauksista ja oireista ja siinä se esimiehen panos niihin asioihin on aika köyhä, eikä ne oikeastaan kuulukaan sinne työterveysneuvotteluun ne sairaudet vai oireet. Lähdetään puhumaan sitten työstä ja sen sujumisesta, vaikka tuommoisella asteikolla, mitä äsken näytettiin. Ja toinen haaste, mihin me työterveyshuoltoon haastetaan, on se, että näistä työterveysneuvottelustakin pitäisi kerätä aina palautetta, että miten ne on koettu. Että siellä on aika paljon tekemistä näiden työterveysneuvottelujen laadussa, että se on aika vaihtelevaa ja ainut keino niitä kehittää on se, että niistä kerättäisiin kokemuksia ja palautetta. Kyllä. Ja toisaalta myös ehkä se, että ehkä ennakkoon valmistauduttaisiin paremmin. Että jossain vaiheessa mekin ollaan kokeiltu semmoista mallia esimerkiksi, että ollaan niinku ennakkoon
pyydetty työntekijää valmistautumaan tietyillä apukysymyksillä. Joo. Näistä asioista me tullaan puhumaan ja valmistelee jo niin kuin itse mielessäsi, että miten näet tämän asian ja tämän seikan ja niin edelleen. Just. Et silloin se on kaikilla niin kuin valmiiksi jo niitä ratkaisuvaihtoehtoja mietitty. Kyllä. Ja sitten toi sairauspoissaolokäytäntö, että meillähän tahtoo olla vähän semmoinen sairauspoissaolokäytäntö, että määrätään se sairauspoissaolo pari viikkoa ja sitten sanotaan, että hei, tuuppa käymään sitten, niin katsotaan, missä mennään. Ja tämähän on aika tämmöinen passiivinen ja seuraileva käytäntö ja entistä enemmän pitäisi mennä siihen, että kun mä lääkärinä kirjoitan sulle tämän todistuksen, mä saman tien haastasin sua miettiä, että hei, Jenni, mitäs me nyt tehdään, että miten me asetetaan tämä tavoite, että milloin oot taas työkuntoinen ja mitä me voidaan tehdä, että sä oot työkuntoinen silloin vaikka kahden viikon päästä, kun tämä sairauspoissaolo loppuu. Juuri näin. Että tähän tämä käypähoitosuosituskin nyt, mikä sairauspoissaoloihin tuli, niin haastaa entistä enemmän tämän tämmöisen kulttuurin muuttamiseen ja siihen niin tavoitteiden rakentamiseen. Se on hyvä. Mikäs teidän kokemus noista työjoustojen käytöstä on ja toteutuuko nuo ajatukset siinä, mitä tuossa on kuvattu? No sitten joo, niin. Turhan usein saattaa jäädä vähän kellumaan, että se niinku määräajat saattaa vähän lipsua tai niistä ei edes sovita. Ja sitten se niinku seuranta puuttuu, että ei sit niinku osata sanoa, että mitä niillä joustoilla on saatu aikaa. Niinpä. Joo, samanlaista. Samanlaiset näkemykset kyllä tuohon. Et jos työterveyshuolto puuttuu siihen työn sisältöön tai työaikaan, niin aina pitäisi yhdessä siitä sopia, että se ei voi koskaan vaan olla joku lappu, jonka työntekijä antaa ja tuo, että mä en saa tehdä näitä, näitä ja näitä hommia. Vaan se on aina yhteinen sopimus ja silloin tietyllä sitä arvioija ja se on aina määräajan. Niin tämmöisiin asioihin me haastetaan teitä työterveyshuollon kanssa vähän. Ravistelette ehkä niitä nykykäytäntöjä. Just näin. No joo, ollaan aika lailla selvitty niin kuin loppuun asti ja mun mielestä hyvin tuotu ehkä, tai tuotukin niitä meidän näkemyksiä siitä, että miksi se nykyinen varhaisen tuen malli ei oikein toimi. Ja halutaan jättää oikeastaan teille pari kysymystä siitä, että toimisiko se silloin, jos se puhe ja se malli, keskustelut ja kaikki keskittyisi enemmän siihen työn sujumiseen. Ja silloin, jos syystä tai toisesta huomataan, että työ ei suju, niin keskityttäisiin ratkomaan niitä ongelmia siellä, missä se ongelma on syntynytkin, eli siinä työssä. Niin toimisiko se malli silloin? Ja toisaalta, jos työterveyshuolto ikään kuin vaan satunnaisesti tarvittaessa vierailisi siellä niin kuin työn tekemisen ja työkyvyn päänäyttämöllä, eikä olisikaan se niin kuin seuraava näyttämö, vaan sieltä palattaisiin aina takaisin siihen työhön, niin toimisiko se malli silloin paremmin? Ja toivottavasti ollaan näihin saatu vähän niin kuin ajatuksia teille jätettyä. Ja ehkä sitten joskus kuullaan vaikka teiltäkin, että millä muulla nimellä esimerkiksi varhaisen tuen mallia voisi kutsua, jolla se voisi ehkä ohjata enemmän siihen niin kuin työpainotteiseen keskusteluun. Niinpä. Mutta tässä vaiheessa iso kiitos kaikille ajasta. Kiitos, että tulitte meitä kuuntelemaan. Käykää ihmeessä tutustumaan Koho Consultingin ja Barona työkykypalveluiden sivuihin. Ja toki meihinkin. Ja olkaa ihmeessä yhteydessä, jos joku asia jäi mietityttämään tai haluatte keskusteluja muualla jatkaa. Palataan asiaan varmaan sitten seuraavassa webinaarissa. Kiitokset. Kiitoksia ja työn iloa kaikille.